Miksi sun pitää juosta tolle järsyttävästi? Ai miten ärsyttävästi? No just tolleen ihan saatana ärsyttävästi. Opettele juomaan normaalisti. No en mä nyt tiedä. Tälleen mä oon aina juonut. Nyt et juo tolleen enää. Sano. Sano nyt vaan mitä sä tarkoitat. Siis, eikö sulla kiva olla mun kanssa Hesburgerissa? No mulla on ihan helvetin kiva olla sun kanssa Hesburgerissa. Haluutko nähdä miten kiva mulla on? Haluun. No mitä kiva mulla on? Ymmärrätkö nyt miten kiva mulla on?